Heippa hei! Mukavaa sunnuntaita sulle. Kiva, kun pääsit katsomaan pyhäkoulua. Mun nimi on Suvi. Ja mä oon Maija. Rukoillaan tässä aluksi taivaan isän johdatusta tälle pyhäkoululle. Kiitos isä tästä hetkestä ja tästä sunnuntaista. Ja kiitos isä tästä mahdollisuudesta, että me voidaan yhdessä olla tälle pyhäkouluna. Tällä ei mukavasti erilaisesti. Siunaa meitä ja on meidän kanssa tässä hetkessä. Aamen. Tiesitkö Maija, että maailmassa on noin 7,7 miljardia ihmistä? No en mä ihan noin tarkasti tiennyt, mutta olisin ehkä veikannut, että 7 tai 8. Joo, meitä on ihan hirveästi. Ja me ollaan kaikki ihan erinäköisiä. Meitä on pitkiä, lyhyitä. Sitten on sinisilmäisiä ja ruskeasilmäisiä ja on vaaleahiuksisia ja tummahiuksisia. Kyllä. Sitten me ollaan kyllä kaikki aika vähän sellainen niin erilaisiakin, että toiset tykkää nukkua pitkään aamulla, niitä väsyttää hirveästi ja toiset on ihan piirteitä heti aamusta. Mä tykkään nukkua pitkään. No, mä oon aika piirteä heti aamusta. Sitten on ujoja ja toiset on puheliaampia ja jotkut on vähän urheilullisempia ja toiset tykkää lukea kirjoja. Mä oon se jälkimmäinen. No mä oon vähän molempia. No sitten me tykätäänkin eri asioista. Mä tykkään esimerkiksi Auran sinihomejuustosta. Tykkääks sä? No sanotaan, että jos se on oikeassa yhteydessä ja kokonaisuudessa, sit se menee. No mä tykkään myös tiskata. Yök! Mut mä en sit tykkää kyllä yhtään uida esimerkiksi kylmässä järvivedessä. No en mäkään. Mä en koskaan ui Suomessa järvessä, koska se on aina liian kylmää se vesi. Joo. Mut Jumala on tosiaan luonut meidät kaikkea ja luonut meidät erilaiseksi. Ja se kerrotaan siinä Raamatussakin ihan alussa, kuinka Jumala loi. No ensiksi se loi niitä erilaisia kasveja ja eläimiä, mut sitten se myös loi kaikki ihmiset ja loi meistä erilaisia. Ja meitä on tosiaan ihmisiä, jotka on erinäköisiä ja tykätään eri asioista ja ajatellaan erilaisesti eri asioista ja on vähän erilaisia mielipiteitä. Se on kyllä ihan kiva. Se on tosi kiva. Meillä on yksi ihana pyhäkoululainen, ainutlaatuinen Joosua, joka haluaisi nyt kertoa meille videotervehdyksensä. Terve! Mä oon Joosua 5 vuotta. Me ollaan täällä oltu vähän kukkia kasvattelemassa, mutta en mä tiedä miksi, kun täällä on vähän 11 päivää, niin kasvatettiin. Montako äitipäivää se oli, niin kun me yritettiin sitä tehdä? Se oli muutama päivä sitten. Muutama päivä, niin sitten me tehtiin. Mutta nyt mä menen tonne sisään. Ja siellä mä näytän nyt kaikki ne pelit ja kaikki kitarat ja kaikki. Niin. Tuossa on meidän Afrikan tähti. Mä oon Samson iskä. Minusta me ollaan pelattu tätä niin paljon, että nyt mä menenkin huoneeseen. Nyt mä videoin ekana rummut. Mulla on tämmöset rummut, sähkörummut. Tässä on kaikki mun... Ota. Ja siis... Tässä on mun kaikki kitarat. Ja sitä mä osaan. Mutta nyt äiti saa videoja, koska mä soitan nyt rumpuja. Hienosta tervehdyksestä. Tässä on kuva minusta ja mun kahdesta pikkusiskosta.
me näytetään aika lailla samanlaiselta ja niin itse asiassa kaikki muutkin sanoo. Kaikki on epäilellä, että me ollaan ihan kolmosia. Niin samannäköisiä ollaan ja kuulostetaankin samalta, mutta oikeasti me ollaan ihan erilaisia. Mä tykkään enemmän matematiikasta ja mun kaksi pikkosisko on parempia kielissä. Nyt meillä on päivän Raamatusta kertomus. Kuullaan se seuraavaksi. Raamatussa on kertomus kahdesta siskosta, jotka ovat erilaisia keskenään. Martta ja Maria esiintyvät Uudessa testamentissa. Jos muistat tarinan siitä, kuinka Jeesus herättää Lasaruksen kuolleista, niin nämä kaksi ovat Lasaruksen siskoja. Eräänä päivänä Jeesus tuli kylään Marian ja Martan kotiin. Jeesuksen mukana tulivat varmaan myös opetuslapset, joten koti alkoi nopeasti täyttyä. Martta rupesi tietenkin tekemään tarjottavia vieraille. Herkkuja piti tehdä paljon, kun oli paljon väkeä. Siivotakin hieman, kun kerran itse mestari Jeesus tulee kotiin. Hiukan pölyjä pois ja kokkausta. Vieraille pitää tietenkin tarjota kylmää juotavaa, astiat, joissa pestä kädet ja jalat, sekä tuoda kuivat pyyhkeet käsien kuivaukseen. Sillä aikaa, kun Martta heräsi keittiössä, Maria istui Jeesuksen jalkojen juureen ja kuunteli. Mikä pöytäkeskustelu? Jeesus ehkä opetti opetuslapsiaan, ja opetuslapset kyselivät polttavia kysymyksiä häneltä. Mariakin saattoi osallistua keskusteluun ja oppia uusia asioita. Martta kuitenkin huomasi Marian istuskelemassa tekemättä mitään ja harmistui. Hän harmistui niin kovasti, että meni Jeesuksen tykö ja sanoi näin. Herra, sano sisarelleni, että tulee auttamaan minua keittiöön. On niin paljon tehtävää. Jeesus vastasi. Martta, Martta, paljosta sinä huolehdit ja hätäilet, mutta ei kaikesta tarvitse niin paljon huolta pitää. Maria on valinnut hyvän osan, jota ei häneltä oteta pois. Totta, Maria oli vieraiden kanssa keskustellen ja pitäen seuraa oppinut tärkeitä asioita. Mutta on hyvä, että maailmassa on Marttojakin, jotka tarttuvat toimeen ja saavat aikaiseksi. No, kumpi sinä olisit, Martta vai Maria? Mä oon ehkä enemmänkin Martta. Mä tykkään tehdä käsillä hommia ja tykkään just sitä tiskaamisesta ja tehdä ruokaa ja siivota ja osoittaa tollai, niin kuin, että mä välitän muista ihmisistä. Mun pikkusiskoni on enemmän Maria. Hän tykkää soitella puhelimella ja kysyä kuulumisia ja aina kun me nähdään toisiaan, niin se halailee usein ja kyselee tosiaan kaikennäköistä, mitä sulle kuuluu, ja tykkää kaikennäköistä semmoisesta halailusta ja muusta sellaisesta. Mutta molempia tosiaan tarvitaan, Marttoja ja Marioita. Ja Jumala on syystäkin luonut meidät erilaiseksi. Että tulee tosiaan asiat tehdyksi ja nähdyksi. Se olisi kauhean tylsä, jos me kaikki oltaisiin ihan samanlaisia. Ja Jumala tosiaan tykkää erilaisuudesta. Ja luomisen jälkeen, aina kun hän oli tehnyt jotakin, niin hän sanoi, että tämä on hyvä. Ja kun Jumala on luonut sut, niin se sanoi, että sinä olet hyvä. Jumala tuntee meidät ja on meidän tekijä ja rakastaa meitä. Ja hän haluaa, että me eletään onnellisena ja tasapainossa. Siihen kuuluu sellainen asia, että me oikeastaan arvostetaan itseämme ja arvostetaan toisia. Ja arvostetaan sitä erilaisuutta ja semmoista, mitä me osataan ja mitä me ei välttämättä osata. Ja se itsestään arvostaminen tarkoittaa sitä, että tykätään itsestään ja uskotaan omiin taitoihin. Yhtä tärkeää on tosiaan oppia arvostamaan ja tykkäämään sitä, mitä muutkin tekee. Joskus tuntuu ihan hyvältä olla sellainen kuin on. Yleensä silloin, kun on tehnyt jotain tosi hyvin, onnistunut jossakin, saanut hyvän numeron vaikka matikan kokeesta.
Mutta välillä itseensä ei ehkä ihan niin kauheasti tykkää. Haluaisi ehkä olla joku vähän erilainen tai osata jotain toista juttua. Se saattaa ehkä vähän olla ikävää. Voi suuttuakin ja tuntee sellaisia tunteja, jotka niin kuin ei oikein ole kivoja. Mutta nämä epäonnistumiset saa aikaan sellaisia tunteita ja ne on ihan ok. Mutta ne on vaan tunteita. Ne ei saa sua sanomaan, että jos sä sanot itse, että sä oot tehnyt jonkun virheen ja sä sanot, että sä oot ihan tyhmä, niin se ei oikeasti ole niin, että sä oot tyhmä. Jumala on tykkää susta ja on luonut just semmoiseksi. Ja aina kun tulee niitä epäonnistumisia, niin niistähän voi aina kaikennäköistä oppia. Ehkä jotain erilaista, mitä sä et itsekään olisi tajunnut. Joten epäonnistuminenkin on ihan ok. Mut täytyy muistaa, että Jumala rakastaa sua ja sä olet ainutlaatuinen. Nyt me lauletaan laulu, joka kertoo siitä, että Jeesus rakastaa meistä jokaista, riippumatta siitä, ollaanko isoja vai pieniä, tai millaisia ylipäänsä ollaan. Jeesus meitä rakastaa, suurta sekä pientä, suurta sekä pientä. Jeesus meitä rakastaa, kaikkia yhtä paljon. Isiä, äitiä, isoa siskoa, pikkuveikkaa. Jeesus meitä rakastaa, kaikkia yhtä paljon. Otetaan vielä uudestaan, niin pääset mukaan. Vähän nopeammin. Jeesus meitä rakastaa, suurta sekä pientä, suurta sekä pientä. Jeesus meitä rakastaa, kaikkia yhtä paljon. Isiä, äitiä, isoa siskoa, pikkuveikkaa. Jeesus meitä rakastaa, kaikkia yhtä paljon. Ja vielä yksi tosi nopea. Jeesus meitä rakastaa, suurta sekä pientä, suurta sekä pientä. Jeesus meitä rakastaa, kaikkia yhtä paljon. Isiä, äitiä, isoa siskoa, pikkuveikkaa. Jeesus meitä rakastaa, kaikkia yhtä paljon. Leikitään semmoista Kim-leikkiä. Sä näet tässä kuvassa monta pientä esinettä. Itse asiassa 9 kappaletta. Sä saat katsoa niitä, että mitä ne oikein on ja muistella, että mitä siinä on. Siinä on pelikorttia, kauhaa, on tuommoista traktoria, legoa, possua, harjaa, kynää, kippoa ja tiikeriä. Hetken aikaa kun niitä katselet, niin kohta mä peitän nämä kaikki esineet ja sit käyn ottamassa yhden sieltä pois. Ja sit kun mä taas paljastan sen, niin yritäpäs muistella, että mikä sieltä olisi pois. No niin, onko katteltu tarpeeksi? Aletaanko peittämään? Noin, piiloon meni ja... No niin, paljastetaanpas. Mikä esine puuttuu? Nyt aivonystyrät miettimään, mikä sieltä olikaan poistunut. Haa, taisit jo muistaa, että siellä puuttui tämä Lego-ukko. Hyvä, kokeillaan uudestaan. Peitetään. Esineet näkyvistä. Ja paljastetaan. Mikä puuttuu? No joo, muistit ihan oikein. Uuno-kortti puuttui. Pistetään se tunne takaisin ja otetaan vielä yksi kerta. Eli pieni katselmus ja sitten teitetään ja paljastetaan. Mitähän sieltä nyt puuttuu? Muistatko vielä? Aivan oikein, sieltä on 2 esinettä pois. Kynä ja tiikeri. Hienosti muistettu. Mukavaa, että olit meidän kanssa tässä pyhäkouluhetkessä. Ja tervetuloa ensi sunnuntainakin katselemaan samalle kanavalle. Hei hei, moi moi!